Joo, mä oon Rami Klemets, oon 19-vuotias, aloitan teologian opiskelut tuossa syksyllä ja oon kotoisin Pohjanmaalta, mutta asun Oulussa nykyään. No, mä oon lääkintäaliupseerina toiminut ja ihan tavallisesti pyörinyt oma osastoni mukana, että... No, se on ollut tosi antoisaa tähän mennessä, mutta kyllä siinä on ollut omat haasteensa ja kyllä se on ollut ihan mukavaa, mutta on siinä tietenkin huonot puolensa. Enimmäkseen ne haasteet, että se on just, että on ollut uusi ja ollut vähän silleen, että osaankohan mä tämän homman oikein. Ja siinä on ollut semmoista epävarmuutta omassa toiminnassa. No, suurimmilta osilta se, että mä hain teologiaa opiskelemaan Ruotsiin. Ja tää nyt, kun sain tietää tästä, että tää oli yksi valinta, niin sitten tää oli, että mulla on tästä tosi paljon hyötyä sit opiskeluissa ja siviilissä sitten. Ja myös reservissä ja niin mulla on just semmonen tosi kiva auttaa, niin jos on just olla tukena, niin jos pystyy olemaan täälläkin, niin totta kai. No, se on semmoista, että saadaan valmius tähän rauhan ja kriisiajan työhön ja just tähän, niin kuin, että tämä koulutus periaatteessa jatkuu nyt tässä näiden kurssien jälkeen, kun mä toimin varusmiespastorina täällä. Että se on ollut todella antoisaa ja opettavaa minulle ainakin, ja mä oon itse ainakin pitänyt siitä. No, enimmäkseen semmosia niinku meille annettiin vaikka semmoset, mikä se sana, kun mä en muista sitä sanaa, hypoteettiset tilanteet, että niinku, et siinä on joku valmis tilanne ja miten me toimittaisiin siinä kyseisessä tilanteessa, ja just tämmösiä, että kouluttajat kertoivat omia kokemuksiaan, just nämä meidän tämänhetkiset sotilaspastorit kertoo omia kokemuksia, mikä se niin kuin esimerkiksi joku ulkomaanreissu on ollut heille tämmöiselle kriisialueelle. No, just semmoiset, että ollaan valmiina tukemaan niitä, jotka silloin tai valmiina tukemaan omia joukkojaan silloin kriisiaikana. Ja rauhan aikana se on nyt vähän sama homma. Kristillisten varusmiesten kerho, KBG ruotsiksi täällä, niin me kokoonnutaan pitämään semmoinen pieni hartaustilaisuus ne kahdesti viikossa, että sinne saa varusmiehet tulla ja rentoutua. Se on semmoinen pieni hengähdyshetki tässä vihreässä ympäristössä.